Asioita, joita on hyvä tietää, jos sä tulet Koreaan matkalle. Ensimmäiseksi, kun sä tuut Koreaan, niin käy tarkistaa K-ETA, internetviisumijuttu. Suomalaiset saa matkustaa Koreaan viisumi vapaasti, mutta on tämmönen internetviisumi kuin K-ETA, joka on hyvä täyttää. Heillä on ollut monta vuotta, että suomalaiset eivät sitä tarvitse, mutta se on ollut aina silleen 1 vuosi vapaata, ensi vuonna tullaan tarvitsemaan ja sitten se uusitaan. Käy tarkistaa se ennen, jotta sulla ei tule ongelmia, kun sä saavut tänne. Etelä-Korea on tosi teknologinen valtio ja täällä itse asiassa maksu toimii hyvinkin paljon kortilla, QR-koodeilla ja vastaavilla sun Samsung Pay, Apple Pay ja kaikki toimii täällä, mutta mä silti sanoisin, että ota käteistä mukaan. Koreassa on vähän semmonen tapa, että jos sä maksat jossain käteisellä, niin se kauppias ei kirjoita sitä ylös, sitä maksua, ja sä saat 10% alennusta, koska silloin sä et maksa niitä alveja. Niin on tosi yleistä, että tämmöiset markkinat tai vastaavat haluavat vain käteistä vastaan, eli sä säästät, kun sä otat sun käteiset mukaan. Sä aiot täällä Koreassa käyttää julkisia. Tarvitsen semmoisen matkustuskortin, mutta siihen pystyy lataamaan vaan käteistä. Kun sä kuljet täällä, saatat ottaa taksin kotiin, niin kannattaa ottaa sun hotellin osoite ylös johonkin korealaisittain kirjoitettuna, koska vaikka sulla se on se englanniksi, ja saattaa käydä vähän silleen, että se kuskin on hyvin vaikea ymmärtää sitä osoitetta englanniksi, niin kannattaa olla, että se on kännykässä printattuna tai jossain, niin sulla on se koreaksi se osoite. Me ollaan Suomessa totuttu siihen, että meillä on ehkä semmoinen iso pyyhe, jota me käytetään about 3 kertaa ja sitten me pestään se. Koreassa tykätään käyttää tämmöisiä pieniä pyyhkeitä ja se käytetään kerran ja sitten se heitetään pesuun. Sen takia useissa hostelleissa ei ole isoja pyyhkeitä. Niin jos toi on sulle vaikeeta, ota ehkä sun oma pyyhe mukaan tai varaudu ostamaan yksi täältä. Okei, tää nyt on aika yleistä, mutta älä unohda sun lääkkeitä tai vitamiineja, kun sä lähdet kotoa. Esimerkiksi melatoniini on sellainen, johon sä tarvit reseptin, jotta sä saat sen Koreassa. Sä et voi ostaa sitä oikein mistään. Jos sulla tulee vaikka usein hiivatulehdus, niin Diflucan, jonka sä saat ostettua Suomesta ihan noin vaan, niin Etelä-Koreassa sun pitää käydä ottaa siihen gyne-testit ja ne on sitten taas kalliimmat. Ja ei puhuta pelkästään näistä 2, vaan näitä on tosi monta ja ne vaihtelee hirveästi maakohtaisesti. Otan ne mukaan, mitä sä itse tarvit sun matkalle. Tässä pitää vielä tehdä sitten erikseen video, mutta lataa oikeat sovellukset, kun sä tuut paikan päälle. Sä voit vaikka googlaa niitä tai laita tää kanava seuraukseen, niin mä kerron seuraavalla videolla. Esimerkiksi Google Maps ei oikein toimi Etelä-Koreassa hirveän hyvin. Ja sitten täällä on semmosia ihan maakohtaisia appeja, joita sä haluat lataa. Esimerkiksi semmonen appi, joka näyttää sulle ilmansaasteet, niin sä tiedät, tarvitset maskia, kun sä lähdet ulos vai voiko sä vaan mennä. Jää seuraamaan ja ehkä mä teen seuraavaksi videon niistä.